No niin, täällä Keksi PvP ja sitten tää kaverina on Mr. Miksu. Terve. Ja tänään pelataan Don't Starvea. Niin tuu, mennä. Ei tuolla on ruokaa, mä hakkeen. Alkois ne jossain löytyt niin noita, mitä no, flinttejä, niin Joo. Kaikki on sapling. täälläkin on pari saplingia. On pari. Mennään sitten koko ajan samma, ettei eksytä sitten. Onko? Venä. Tuu tänne. Täällä on... mä löysin Crash. Mulla on 9 Ei, saplingia. mä löysin flinttiä muuten. Onko? Eli jos haluatte lisää näitä Don't Starve Let's Playtä, niin laittakaa linkkiä ja mä sitten teen näitä lisää, jos te tykkäätte näistä. Kun tää saa vaikka ekalle videolle, niin 5 tykkästä, se olisi hyvä. Ihan hyvä tälleen aluksi. Niin mä pelaan sitten aina, tai niinku multiplayer Let's Play pelaa aina Mr. Miksun kanssa ja eka vaikka voitais vettää vaikka 1 day ja sitten lopetetaan video. Vois. No se on aina, että me vetää, jos te tiedätte tästä pelistä, niin se on 1 day ja sitten aina loppuu tää video, niin mä koitan saada aina joka päivä 1 video tehtyä. Jos ei ole Miksu Miika, niin mä teen 1 sitten. Niin, jos mä en oo paikalla. Mä teen keittiö. Tehdään onkin hyvä paikka, missä on ruoka. Onko? No, mulla on pari porkkana ja pari marjaa ja pari siementä ja siemensyksy. Joo. Mä löysin flinttiä. Löysikö? Löys. Tulee pimeä. Joo, mä saan pistettyä tuo campfire. Pistikö mä johonkin jossain vaiheessa? Joo, mutta ei vielä. Joo. Hei, täällä on vielä. Mennään tän läpi, vaikka käväittiin mitä täällä. Ei, tässä on tämmönen polku. Onko? Olemme tosta Crash. Kerätään näitä. Näitä tarvitsee aika paljon muuten. No niin. No, Kerätään näitä koko ajan. no mulla on niitä 7. 8 siis. Hei, oota täällä porkkana. Tuu tänne. Hei, täällä on paljon näitä rouppeja. Hei, tuolla on trappi. Niin onkin. Mä otan sen itselle. Joo. Uijuma, täällä kato tänne. Täällä on näitä marjapensaita. Miksi näitä on paljon? Eli jos te haluatte niin pyytää kaveriksi Steamissa, mun nimi on Dovakin ja sitten tän mun kaverin nimi on Miksumiika. Eli jos te haluatte pyytää kaveriksi, niin pyytäkää, jos te haluatte lahjoittaa vaikka CSGO-kamaa, niin mä laitan nimet tonne ja pyytäkää vaan kaveriksi, niin voidaan trade. Saa ihan vapaasti pyytää muakin. Joo. Mr. Miksuakin saa ihan vapaasti kyllä. Laita vaikka nimet tonne. Sitten linkkiin. Deski. No, Täällä oli joku ihme reikä jossain vaiheessa. Reikä. oi, mä otan näitä kukkia. Joo. Saplingi tosta. Mulla on 16 saplingia sitten. Onko mä kerran vaikka tätä ruoaa? Bubu. Mä kakkean Mars. Mario Pels. Tus. Mä löysin flinttiä, mä saan tehty itelle tuo haku. Ok. Montako flinttiä sulla? Mulla ei oo yhtä. Hei, tuolla on muuten. Tuolla. Toisella saarella. Mennäänkö sinne? Me katsotaan nää puut. Hei, täällä on kultaa. Onko? On. Ota Sari, mä otan nää flintit ja mä teen sulle sitten tuo haku. Joo, hyvä. Oota, no niin. Jatketaan. Sori, joku on. Oottakaa vähän aikaa. No niin, jatkuu taas. Niin haluaisitko sä se haku? Heitä vaan mulle, droppaa tähän. Joo, Venä. Mä teen sen. Aha. Hei, Tulee. mutta
Mä niinku laitan vaikka aamu. Sitten Noniin, Tossa on sitten topi 2. mä laitan tohon. Se on tossa. Joo, mä niinku sitten lopetan tän kun tulee aamu. Mä sytytän vaan tän tuli. Ei se kestä enemmän. Mä pistin fuelia tuohon. Joo. Täällä nyt ootellaan. Hei, mä löysin tuo porsan nahka. Joo, mutta älä sitten ikinä hakkaa näitä hautoja. Joo. Tiedätkö sä mitä niistä tulee? En Niistä oo tulee ikinä. niitä haamuja. Onko? Ootapa. Tehdään nyt hyvin. Mä saan... Oh yes. Mitä? Hei, mä saan sulkia se. Saa. Saa. On. Oh. Tuossa. Kiitos. Noniin, nyt tuli aamu, eli... Oiskohan se? Eli se olisi moi moi. Moi.